Joo, selittäjä. Ainakin tuli selväksi, mitä teidän keskimmäinen henkilö tekee vapaa-ajalla. Se katsoo televisiota. Kyllä. Todella respect. Mulla ei ole elämää. Sulla ei todella ole elämää. Hei, se, että katsoo televisio tarkoittaa, että on tosi rikas elämä. On paljon kaikenlaisia virikkeitä. Niinpä. No niin, Tulee. Miten sä voit tiedä? Jenni, sinä Munamies! Mun täytyy lähteä. Mikä on Matti Munamies? Mikä helkutin ohjelma on Munamies? ei se ole ohjelma, mä sanoin, että se oli se hahmo. Sitä suuremmalla syyllä, mikä hahmo se on? Taas jotain alatyylistä Sama kuitenkin. logiikka tulee kuva ja me tiedetään. Siis on tää uskomaton, että kaveri pistää pelipaidat päälle eikä osu edes knäppylään. Aivan järkyttävää touhua kyllä. Nyt kesti. Meillä on 2 entistä huippu-urheilijaa, ei mitään Niin, ei hätää. meillä ole mitään hätää. Ei mitään hätää. Ketkä ne on? Minä ja Kalle, mä oon pelannut Jäpsissä. Anteeksi, joo. Varmistin vaan. Jenspa ei ole tehnyt mitään. No niin. Sä oot ottanut telkkari. Joo. Nouse Santsa vähän. Enkä Nouse. mihinkään. Kato, ihan pikkusen tähän. Älä hipele. Terveisiä Juonteelle, hän nielas viimeiset sanat. Kyllä, hän nielaisi. Hänellä on tapana nielaista myös montako olympiamitalia. No niin. Kalle vastaa. Kalle, montako? Heidän vastata. Montako uraisaa? Joo, kato hei. Näkee, et hajuakaan jo vastaukset ei paina. Aletaan laskemaan nyt. Kälkärin olympialais 3 kultaa. Teidän kannattaa muuttaa sääntöjä, koska heillä ei ole hajuakaan siitä, mitä he vastaavat. No niin, vastauksenne. Tunnista tunnari, originaalibiisi numero 1. Sininen joukkue. Mistä sä voit tietää Ei tommos? vitsi, tää on... No me eka kelasin Twin Peaksia, mutta ei se ole, kun se on Stranger Things. Stranger Things, kyllä! Just täytyy sanoa, että mä niinku edelleen niinku arvostan tätä keskimmäistä leidiä tuossa joukkueessa. Tekeekö hän muuta kuin katsoo televisiota? Elämässään yleensä. Ei voi tietää. Originaali. Mites hyvin huutokauppakeisari on teillä hallussa? Erittäin hyvin. Katteletteko usein? Ihan joka viikko. Kyllä. Ja useita kertoja. Niin. Koska TV:stä tulee nykyisin vain uusintoja.